lähetettiin joskus kauan sitten omalta kotiplaneetaltani pitkälle matkalle avaruuteen. Matkallani minä tutkin aineen rakennetta. Tutkin aurinkoja, jotka ovat suunnattoman suuria, säteileviä kaasupalloja, mutta jotka näyttävät kaukaa katsottuna vain pieniltä tuikkivilta tähdiltä. Tutkin planeettoja, jotka kiertävät omaa aurinkoaan. Ohitin matkallani monia mielenkiintoisia planeettoja, joilla saattaisi hyvinkin esiintyä elämää. Mutta minulla oli kiire tänne teidän aurinkokuntaanne. Tutkimaan elämää Maa-nimisellä planeetalla. Olen tehnyt tarkkoja tutkimuksia maapallolla. Olen tutkinut maapallon ilmakehää ja havainnut, että ilmassa on sellaisia aineita, kaasuja, jotka ovat maapallon elämälle välttämättömiä. Olen tutkinut myös maapallon vesiä. Olen havainnut, että myös vesi on välttämätöntä elämälle. Juuri vedessä ovat ruvenneet kehittymään ensimmäiset solut ja niistä rakentuneet eliöt. Vähitellen maapallolle on kehittynyt soluja, jotka pystyvät käyttämään hyväkseen auringon energiaa. Auringon valon ja lämmön avulla kasvavat kaikki maapallon kasvit, ruohot ja heinät, pensaat ja puut.